No niin, eli tervetuloa nyt sitten tänne Maaseudun tulevaisuus -kansanedustajapaneeliin. Ja minä olen Ville Savonlahti, Varsinais-Suomen vihreiden varapuheenjohtaja ja toimin tänään juontajana. Ja keskustelijoinahan meillä on täällä tänään Oripään omia tyttöjä Annika Saarikko. Ei kummempia esittelyjä vaan kaipaa, keskustan toisen kauden kansanedustaja ja käsittääkseni juuri vaihtumassa sote-ministeriksi, oliko näin? Joo, meillä on hyvää iltapäivää vaan ja kiitos vihreille kutsusta tähän tilaisuuteen. Joo, toimin tällä hetkellä eduskunnassa sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsenenä ja sitten vaalikauden puolivälissä vaihdan perhe- ja peruspalveluministerin tehtävään Juha Rehulan sijalle. No niin, hienoa. Meillä onkin tänään tarkoitus itse asiassa tuossa heti alkuun hieman käydä läpi sote-asioita, että se on loistavaa, että saamme tälle tällaista asiantuntemusta nyt sitten tästäkin lavalle. Ja sitten meillä on täällä Olli-poika Parviainen, vihreiden ensimmäisen kauden kansanedustaja Pirkanmaalta, eduskuntaryhmän varapuheenjohtaja. Tervetuloa. Joo, tervehdys vaan, ja olen eduskunnassa myös hallintovaliokunnan ja tulevaisuusvaliokunnan jäsen ja tosiaan ensimmäistä kautta kansanedustajana, joskin, ja myös itse asiassa ensimmäistä kertaa Okrassa, mutta meillä on Annikan kanssa molemmilla tänne siteitä, että minunkin puolisoni sukuineen on Oripäästä kotoisin ja esimerkiksi appiukkoni on tuolla parhaillaan Okran järjestelyporukassa vastaamassa. Joo, hienoa. Ja tällä tavalla kuulin, että teillä on ilmeisesti ollut tämmöinen yhteisesiintyminen suunnitteilla jo hiukan aikaa. Että haluatteko kertoa tästä vielä omin sanoin, että mistä se juontaa juurensa? Joo, meille kävi keväällä Olli-pojan kanssa selville tämä yhteytemme tänne Oripäähän siltä osin, että me oltiin keväällä mukana muutaman viikon kurssilla, joka on kansanedustajan työssä hieno etuoikeus. Me päästään osallistujiksi maanpuolustuskurssille, jossa käsitellään isänmaan turvallisuusasioita tosi laajalla spektrillä, mitä kaikkea se tarkoittaa poliisista sotilaisiin, mutta niin kuin myös ilmasto-olosuhteisiin ja henkiseen kantokykyyn kansakunnalla. Me oltiin kurssilla samaan aikaan ja tuli nämä oripääläisten niin kuin taustat meille puheiksi ja sitten mä sanoin tuolle OP:lle, että sunhan täytyy tulla tänne Okraan, että jos sulla on siteitä Oripäähän, niin on se nyt melkoista, jos ei ole Okrassa käynyt. Ja ihanaa, että vastaanotit tämän kutsun ja vielä järjestitte tämän tilaisuuden, niin tämä on pienen paikkakunnan voimain näyte. Ei tätä oikein paremmin ehkä voi kuvata, kun sellaiseksi tätä määrittää. Joo, olin kyllä vaikuttunut, kun siis siinä kohtaa, kun karsimme tuonne parkkipaikalle ja se autojono vaan jatkui ja parin kilometrin päästä löytyy sitten se pieni paikka meidän autolle, että 1400 asukkaan kunta pystyy järjestämään tällaisen Suomen mittakaavalla suurimpiin kesäfestivaaleihin rinnastettavan tapahtuman. Tämä taitaa olla itse asiassa lähes yhtä suuri kuin Raumanmeren juhannus oli suurimmillaan joskus. Hyvä kilpailija tulevan viikonlopun Ruisrokin kanssa kokoluokassa. No niin, loistavaa. No niin, eli nyt sitten tarkoituksena olisi tosiaan, niin kuin tuossa lupailin, niin heti alkuun käydä läpi hiukan sotea ja vähän muitakin lähipalveluita. Sitten keskustella jonkin aikaa maataloudesta ja viimeisenä sitten käydä ihan näitä tulevaisuuden aspekteja, että miltä suomalaisen maaseudun tulevaisuus näiden keskustelijoiden mielestä näyttää. Ja nyt sitten tietysti kun esimerkiksi sotea ja lähipalveluita käydään läpi, niin kaikkiin vastauksiin toivotaan aina, että palataan siihen maaseutunäkökulmaan. Vältetään semmoista niin kuin kovin yleisen tason puhetta näistä ja yritetään aina pohtia sitä, että mitä se tarkoittaa sitten maaseudun näkökulmasta. Mutta jospa aloitamme sitten sotella, eli tässä taisi olla ihan nyt viime viikolla, kun tuli hallituksen tiedonanto sote-uudistuksen valmistelun edistymisestä ja näin itse ainakin ymmärsin, että tässä valinnanvapaudessa siinä ollaan nyt ainakin ottamassa tällainen pieni tuumaustauko, että ei olla ihan menossa se kärki edellä
vaan pohditaan vähän miten tämä valinnanvapaus tullaan toteuttamaan. Ja sitten ollaan mietitty näitä mitä tämä tarkoittaa sitten lopulta kustannusten näkökulmasta. Ja jospa nyt sitten annetaan Annikan asiantuntijana aloittaa mitä hän on tästä mieltä. Joo, tämä monimutkainen, monivaiheinen ja sopaksikin kutsuttu sote-keitto on nyt siinä vaiheessa, että käsittelyssä on eduskuntaan toivottavasti syksyn aikana tulevat lakipykälät, jotka lähtee lausunnolle niin, että kaikki kunnat, suuremmat ja pienemmät, saa niistä lausua ja muut yhteiskunnalliset tahot ikään kuin kertoa kantansa, että onko tämä nyt menossa oikeaan suuntaan, tämä malli, jonka maan hallitus on näille sote-rakenteille toteuttamassa. Ja se mallin ideaan on 18 maakunnassa, joista yksi on tämä, jossa nyt olemme Varsinais-Suomen maakunta. Ja keskeisin muutos niin Oripään kaltaisille pienille kunnille kuin vaikkapa OP:n isolle Tampereelle on se, että sosiaali- ja terveyspalvelut eivät enää ole kuntien järjestettävissä. Tosiasiahan on ollut, että pienistä kunnista, vaikkapa tästäkin lähiseudulta ja Oripääkin, on toteuttanut jo nyt yhteistyötä näiden palvelujen järjestämisessä kuntayhtymäpohjaisesti muiden kuntien kanssa. Ja erikoissairaanhoitohan on maailman sivu ollut kuntien yhteistyössä toteuttamaa sekä aluesairaaloissa että sitten tuolla Tyksinmäellä. Ja tähän kaikkeen lisätään vielä sosiaalipalvelut ja nämä himmelit ympäriltä häviää ja rakennetaan yksinkertainen, iso maakunnan kokoinen sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestäjä nimeltään maakunta. Sinne valitaan vaaleilla päättäjät. No mitä jää sitten tämän kaltaisiin pieniin kuntiin, mitä Oripää edustaa, tai suuriin kaupunkeihin, niin kuin Turku tai Tampere, niin samat asiat kuin tähänkin asti, miinus se so ja te. Ja oikeastaan sinne kotikuntaan jää tosi keskeinen tehtävä hyvinvoinnin edistämisestä, sen huolehtimisesta, että ne sosiaali- ja terveyspalvelujen kustannukset eivät valuisi sinne maakuntaan, vaan että ihmisiä ennaltaehkäisevästi autettaisiin ajoissa niin, että Oripäälläkin olisi motivaatiota ja hiekottaa jalkakäytäviä, pitää kirjastoa tai nuorisotilaa auki, että nämä kustannukset sitten pahoinvoinnista ei valuisi maakunnan kokoisiksi. Eli kunta-maakunta-rooli tulee muuttumaan isosti, oli sitten kysymyksessä pieni tai iso kunta. No se valinnanvapaus, mihin viittasit, se on tulossa erillisenä lainsäädäntönä, sen ei oikeastaan pitänytkään tulla vielä. Tätä rakennetta on Suomessa hiottu ja hinkattu jo vuosia, valinnanvapaus on uusi asia, poliittisesti sovittu mukaan tulevaksi vasta viime vuoden marraskuussa. Ja sen takia siinä on aika paljonkin tuumaustauon paikkaa juuri siitä syystä, että kustannuksia on tarkoitus hillitä eikä kasvattaa. Ja mitä tulee tähän maaseudun näkökulmaan, on ihan selvää, että se valinnanvapaus vaikkapa Turussa ja verrattuna Oripäähän, se ei tule olemaan samanlaista, koska kyllä ne niin kuin markkinatalouden logiikalla toimivat yksityiset palveluntuottajat, niiden kannattaa ensisijaisesti laittaa toimintojaan pystyyn paikkakunnille, missä on paljon väkeä. Sen takia se julkinen tuottaja on aivan yhtä lailla olemassa oleva, mutta toivotaan, että tämä sitä julkista palveluntuottajaa niin kuin kirittää paremmaksi, kun ihmisille tarjotaan oma valinnanvapaus siihen, että mistä palvelut ottaa. Ja mä päätän viimemmäksi, kun tuossa teltalla kuulee monenlaista mielenkiintoista, aika paljon ihmiset puhunut tänään ulkopolitiikkaa ja maaseudun asiaa, mutta myös tästä sotesta. Ja kävi iso porukka pienestä varsinaissuomalaisesta kunnasta hirveän tuohtuneena siitä, kuinka pitkät ne jonot terveyskeskukseen on. Että oli sanottu, että voit saada ajan flunssaselle miehelle niin kuukauden päähän. Niin joku on silloin pahasti pielessä. Että kun sitten kysytään, että minkä takia poliitikot tätä sotea jauhaa, niin juuri tästä syystä. Ei me voida hyväksyä semmoista, että ihmisille vastaus on tai että verenpainemittaus, että 1,5 kuukauden päästä saat ajan, niin kuin he kertoi. Että se ei vaan käy. Ja se on tässä taustalla. Joo, tosiaan hyvin tiivistetty, mistä tällä hetkellä mennään. Ja sotehan on sellainen asia, että jos katsotaan eduskunnassa sitä hallitus-oppositioasetelmaa, niin tästä soten tavallaan isosta kuvasta, niin harva siellä kehtaa olla eri mieltä, että enemmän sitten nyansseista on näkemyseroja
Esimerkiksi vihreätkin on kannattanut tätä maakunnallista mallia, joka nyt etenee, ja ollaan sitä esitetty jo aiemminkin, ja toki sitten aina voidaan keskustella siitä, että mikä nyt on optimaalinen määrä maakuntia ja muuta, mutta se ei ole ehkä se ydin tässä asiassa, vaan ydin on se, että me saadaan sellainen malli, jossa kuntien niskoilta poistetaan sellaisia vastuita, jotka voi olla kunnille kohtalokkaan vaikeita. Esimerkiksi jos nyt sitten, kun jopa suurikin kaupunki saattaa mennä polvilleen vaikkapa sydämen siirtopotilaan edessä, se on valtavan kallista, se on niin kuin miljoonaluokan kysymys, niin sitten ajatellaan, että muutama Alzheimer-potilas pystyy tekemään pienelle kunnalle vastaavanlaisen pullonkaulan palveluihin, ja sitä kautta on tärkeää, että niitä palveluita voidaan viedä maakunnallisiksi, ja tärkeää, että siellä maakuntatasolla on myös sitten maakunnan demokratia. Ehkä sellainen näkökulma, jonka toisin vielä tähän keskusteluun, on se, että paljon puhutaan terveyspalveluista, mutta kun olen kiertänyt esimerkiksi Pirkanmaan pikkukuntia siellä, ja kävin esimerkiksi Rautajärvellä, se nyt ei ole kunta, mutta kävin siinä kylällä, niin siellä suuri huoli oli siitä, että miten käy sosiaalipalveluille. Eli miten varmistetaan se, että kun siellä kylällä on käynyt se sosiaalityöntekijä päivystämässä ja sen kanssa on voinut asioita jutella ja ollaan ennaltaehkäisty terveyspalvelujen tai terveysmenojen kasvua sitä kautta, että ihmisille on annettu varhaisessa vaiheessa sosiaalipalvelua ja kytkeytyy toisiinsa. Ja toivoisin ehkä, että tästä vielä erikseen mietittäisiin, että varmistetaan se, että sosiaalipalvelut eivät jää terveyspalvelujen jalkoihin tässä uudistuksessa. Ja se onkin minusta ihan perusteltu huoli. Aika moni esimerkki lähtee just aina, että puhutaan siitä terveyskeskuksesta tai lonkkaleikkauksesta, mutta ihan yhtäläisesti paljon yhteiskunnallista rahaa ja erityisesti heikommassa asemassa olevien ihmisten auttamista on siellä so-sanan takana. Oli kysymys sitten mielenterveyspalveluista tai lastensuojelusta tai päihdekuntoutuksesta tai erittäin isosta osasta myös ikäihmisten palveluja siellä sosiaalipuolen alla. Ja sentään niin kuin uudistuksen juju lähteekin siitä, mikä ehkä pienessä kunnassa on voinut tähänkin saakka toimia, kun on ollut pienellä porukalla toteutetut palvelut, että se so- ja te-puoli keskustelisi myös keskenään. Ei se ole sen vaikeampi ajatus muuta kuin, että ihminen olisi kokonaisuus, sielu ja ruumis, niin kuin sanotaan, hänen asiansa, että se olisi niin kuin yksissä käsissä, hienosti sanottuna palveluohjattuna. Pienissä yhteisöissä se on paljon enemmän mahdollista, mutta kun mennään suuriin yksiköihin, niin voinut olla niin, että toinen käsi ei tiedä, mitä toinen tekee. Sosiaalipuoli antaa erilaiset ohjeet kuin terveystoimi, ja kaikkein pahimmassa tapauksessa kukaan ei ota vastuuta, että kukaan ei niin kuin tiedä, mitä tapahtuu. Ja ne on tietenkin päättäjänkin näkökulmasta niitä kaikkein surullisimpiakin tarinoita, jossa ei ole sit kysymys siitä, etteikö laki toimisi, vaan siitä, että käytännöt ei toimi. Kyllä, ja ehkä vielä jos tästä valinnanvapaudesta sen verran, että te varmaan olette miettineet myös jotain sellaista mallia, että jos ja kun ihmisille tulee jonkinlaista valinnanvapautta siitä palvelujärjestäjästä, niin silloin järjestäjiä mahdollisesti velvoitettaisiin myös turvaamaan niitä palveluita siellä hajamalaisemmilla alueilla. Että kaikki tietää, että Helsingistä saa kyllä jos jonkinlaista palvelua, mutta tilanne voi olla hyvin erilainen, kun mennään kauemmas. Niin, ja siinä ollaan oikeastaan semmoisen ihan syvimmän kysymyksen äärellä ihmisten yhdenvertaisuudesta. Siinä on niin kuin kysymys siitä, että jos tulee sydänkohtaus, niin onko henkijäämisen mahdollisuuksia, jos asuu haja-asutusalueella? Siinä ollaan niin vakavien kysymysten äärellä, kun puhutaan niistä niin kuin tiukoista tilanteista tai sitten niistä kiireettömämmästä avun tarpeesta, kun flunssa iskee tai tosiaan verenpainetta pitäisi päästä mittaamaan tai diabeteshoitajalla käymään, niin siinäkin yhdenvertaisuus on ihan yhtä arvokas asia, että se ei asu niissä terveyskeskuksen seinissä. Ja kohtuullinen matka on eri puolilla Suomea hyvin erilainen kohtuullisuus. Lapin ihmisten mielestä niin kuin tästä Helsinkiin tai Turkuun on semmoinen matka, joka on siellä arkipäivää, että kaikki on myös suhteellista. Mutta pohjimmiltaan tämän niin kuin koko Suomen vinkkelistä katsottuna tämä on perustuslaillinen yhdenvertaisuuskysymys, että ne palvelut on kaikkialla saatavissa. Mutta se, että mikä on kohtuullista, onko puoli tuntia kohtuullinen matka, onko kerran viikossa saatavissa oleva hoitaja kohtuullinen matka, ne jää sitten pitkälti myös sen maakunnan päättäjien, niiden tulevien maakuntavaltuutettujen arvioitavaksi, että mitä meidän alueella voidaan pitää kohtuullisena. Ja se kohtuus ei ole Uudellamaalla ja Lapissa sama. Selvä. No, tässä tulikin oikeastaan tästä sotesta erittäin tyhjentävästi, että teitte työni helpoksi siitä kiitokset. Ja oikeastaan nyt kun nämä maakunnat tuli puheeksi, niin voitaisiin
voitaisiinkin hiukan puida sitä, että onko teillä esimerkiksi näkemyseroja siitä, millainen tämä niin kuin palveluiden järjestämisen jako kunnan ja maakunnan välillä on ja miten se on? No aloittaako OP vaikka? Niin, näkemyseroista en tiedä, se varmaan tulee keskustelun aikana esiin, mutta mulla on siis taustaa Suurehkon kaupungin kuntajohdossa apulaispormestarina ja vastasin niin sanotusta elinvoimapalveluista. Ja siihen oli sisällytetty koulutusta ja kulttuuria ja vapaa-aikaa ja tällaisia tavallaan niin kuin kevyempiä palveluita. Ja kyllä mä näen, että näiden kannattaa olla siellä kunnassa jatkossakin, koska kunnat tekee niissä sitten tarpeensa mukaan yhteistyötä. Että en ehkä käyttäisi sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistusta keppihevosena siihen, että poistetaan kunnilta tehtäviä niin paljon, että kunnat tulevat tosiasiallisesti tarpeettomaksi. Ja ei näin mun käsittääkseni Suomessa kovin moni ole edes esittänyt. Ja katsoisin, että raja menee ehkä sitten siinä, että esimerkiksi toisen asteen koulutusta järjestetään ylikunnallisesti jo nyt. Että se on sitten ehkä mietittävää, että kuuluuko se kuntaan vai maakuntaan, mutta jos puhutaan yhdyskuntapalveluista lähellä asuinalueita ja puhutaan kulttuuri- ja vapaa-aikapalveluista ja elinkeinon edistämispalveluista, niin nämä mä säilyttäisin kunnissa. Ja toki sallisin kunnille kuntayhteistyö muiden kuntien kanssa jatkossakin. Hyvin samoilla linjoilla, kiitos siitä vihreät hallituksen kanssa tässä, että mitkä tehtävät jää. Ja kyllä minusta kannattaa sanoa suoraan, että kyllä meillä varmaan on semmoisia poliittisia voimia, mitä ehkä meistä kumpikaan liike ei selvästikään nyt siis edusta, joille olisi ihan ok, että Suomi olisi semmoinen noin 18 kunnan maa. Että tämä niin kuin johtaisi siihen, että vähitellen maakunta hoitaa kaikki. Mutta keskustalle se ei käy. Et me ollaan puolustettu viime vaalikaudella vimmatusti sitä kuntien oikeutta päättää itse omista asioista ja itsenäisyydestään ja vastustettiin sitä pakkoliitosprojektia, jossa oltaisiin menty suurkuntavetoisiin soteen. Nythän tehdään paljon isompaa uudistusta itse asiassa. Me viedään nämä sote-jutut 18 maakuntaan ja kuntaan jää käytännössä tosiaan niin kuin sanottua kaikki muu. Ne TE-palvelut, siis työ- ja elinkeinopalvelut, ELY-keskusten toiminnot, ne menee sinne samaan maakuntaan sen soten kanssa, että yhdistetään sielläkin niitä hallinnon eri niin kuin osasia, mutta semmoisia rajapintakohtia, kyllä mä sillä lailla kannan huolta, että jos meillä on, ajatellaan nyt kun mä sanoin, että kuntaan jää ne hyvinvoinnin edistämistehtävät, siis siitä huolen pitäminen, että niitä sairaita olisi vähemmän, että miten me saadaan kunta kannustettua näin toimimaan, tai miten semmoiset rajapintatapaukset, ajatellaan nyt vaikka kouluterveydenhuoltoa, niin säilyy se moniammatillinen yhteistyö, johon on sitten tarvittu opettajia, vanhempia, koulupsykologeja, kuraattoreita, kouluterveydenhoitajaa, että tämmöiset tärkeimmät rajapinnat ei päätyisi rikkoutumaan, vaikka se hallinto siirtyy nyt ja palkanmaksaja näille ihmisille soteessa sinne maakunnan kokoon. Että kyllä tunnistan, että tästä ei tule helppo tästä rajasta kunnan ja maakunnan välillä. Ja siellä on tällaisia tavallaan siiloja jo nyt, jossa eri tahot toimii, että vaikkapa kouluterveydenhuollon ja opettajien välinen yhteistyö, niin se on varmaan aika vaihtelevaa paitsi koulukohtaisesti, niin myös kuntakohtaisesti, että tietyllä tavalla ne samat riskit on olemassa, toki kun mennään tähän kunta-maakuntaväliin, että jos kunta ja maakunta rakentaa itsestään omia siilojaan, jotka päättävät toimia itsetietoisesti omalla kentällään muista välittämättä, niin silloinhan se johtaa helposti siihen, että molemmissa paikoissa keksitään pyörää tarpeettomasti uudelleen. Ja sitä tietenkin kannattaa välttää, että jotenkin velvoittaa nämä tahot myös tekemään sitä yhteistyötä niissäkin asioissa, joissa palvelut on eriytetty. Mutta mä ajattelen vaikka sitä, että tämä Oripää on pieni itsenäinen, sinnikkäästi itsenäinen kunta, että jotenkin niin kuin tämä uudistus olisi toivottavasti myös vapauttamassa tämän kaltaisia kuntia, jotka on hirveän pitkään miettinyt, että no pakko liitetäänkö tai onko meidän pakko liittyä. Et nyt se raskain osa, joka on vaatinut sitä rahaa kunnalta, eniten se sosiaali- ja terveyspalvelut, on luvan kanssa muiden harteilla. Ja tämän kaltaiset kunnat vois keskittyä, no täällä on aika luonteva puhua Okrassa tänään elinvoimasta. Siis jos nyt kysytään, että mitä on elinvoima, niin se on muuten aika parhaimmillaan tätä, mikä täällä tänään näkyy. Ja myös siltä osin, että täällä taustalla on erittäin paljon paikallisia aktiivisia ihmisiä ja erittäin paljon yrittäjyyttä. Ja se on niin kuin semmoisen keskittyminen kunnalle pitäisi olla jatkossa ykkösjuttu.
juttu, että se on, kun kuntalaiset olisi virkeitä ja myös, että kun sinne yrittäjä soittaa, että löytyisikö teiltä tyhjää tehdashallia. Mulla oli just yksi tapaus, jossa toinen kunta oli jäänyt kuhnaroimaan eikä sitä vastausta ollut kuulunut, niin naapurikunta oli niin kuin miljoonaluokan investoinnin napannut vain sillä, että ovet oli ollut yrittäjälle avoinna. Ja tämmöiseen niin kuin terveeseen kilpailuun kuntien välillä pitäisi nyt löytyä aikaa, kun se sote on siitä tehtäväharteilta pois. Ja vielä ehkä se, kun puhutaan kunnista, niin kunnathan on monille, se on se identiteetti ja se tavallaan paikallisuus rakentuu sen oman kotikunnan kautta, vaikka arki ja elämä pyörii sitten työssäkäyntialueen tai yli kuntarajojen menevien asioiden kautta. Ja sen takia tämä taannoinen keskustelu Suomessa kuntien pakkoliitoksista tuntuu jotenkin vitsikkäältä, koska siinä tuntui, että haettiin itse tarkoituksellisesti, että nimenomaan kuntarakenne olisi pitänyt laittaa jotenkin uusiksi, vaikka tosiasiassa varmaan olennaista on se, että palvelurakenne saadaan toimivaksi. Jos joku haluaa säilyttää sen vaakunansa ja kuntansa, niin miksi valtion pitäisi sellaista niin toisin vääntää tai estää, jos palvelut saadaan järjestettyä? Niin paitsi, että vihreät oli sitä viime vaalikaudella ajamassa, mutta ei kaivella vanhoja. Katsotaan eteenpäin. Joo, meillä on, mä itse asiassa tästä sen verran puolustaudun, että meillä on siis puolueessa on aika tarkkaan kahdenlaista vetoa tässä asiassa, eli meillä on paljon poliitikkoja, jotka on keskuskaupungeista ja jotka kokee keskuskaupunkikehyskunta-asettelun ongelmalliseksi, ja sieltä on tullut se paine, että on haluttu tavallaan tehdä vaikka yksi metropolialue tai Suur-Tampere tai jotain muuta, kun sitten taas meidän edustajat, jotka on pienemmissä kunnissa, maakunnissa, niitäkin on, niin he ovat olleet hyvinkin varpaillaan ja ehkä jakavat enemmän sen tyyppistä ajattelua, mitä sitten taas teillä on ollut. Tämä yksikään puolue ei ole semmoinen monoliitti, missä ei sallittaisi omia ajatuksia, ja se on ihan hyvä. Ei kaikesta tarvikaan olla samaa mieltä. Yleensä puolue tulee fiksummaksi, kun se keskustelee ensiksi itse itsensä kanssa, mitä mieltä se onkaan. No niin, suuret kiitokset taas erinomaisesta keskustelusta. Mietin, että tässä vaiheessa voitaisiin, jos löytyy halua kysyä sotesta ja lähipalveluista jokin, mikä askarruttaa nyt näiltä erinomaisilta kansanedustajilta, niin tehkää hyvin. Ei ole sotesta kysyttävää. Se on niin selvä homma kaikille. No, niin, juuri näin. No, mutta... siellä. Ole hyvä. No niin, kiitos. Kiitos. No, Annika voi. Joo, Raisiossa ilmeisesti toimii aika hyvin tällä hetkellä vanhusneuvosto. Ja mä oon miettinyt tätä paljon, ja oma kantani on se, että vanhusneuvostojen pitäisi jatkaa kuntatasolla. Et vaikka sote-palvelut siirtyy maakunnalliseksi, mä kävin just Vehmaalla ja puhuttiin siellä tästä samasta asiasta. Siellähän on myös vahvasti toimiva vanhusneuvosto. Et ei ole tarkoituksenmukaista, että sellaisesta lähipalvelutoiminnasta, mitä vanhusneuvosto on niin kuin arkisestikin toteuttamassa ikäihmisille paikkakunnalla, ettäkö se siirtyisi vain yhdeksi isoksi maakunnan kokoiseksi. Eli lyhyt vastaus. Minusta tuo toteutuisi niin, että joka kunnassa vanhusneuvosto jatkaisi. Ja varmaan vähän samalla logiikalla, kun puhutaan muista erityisryhmistä, että vaikkapa vammaisneuvostot, mitkä on joissakin kaupungeissa, esimerkiksi mun kotikaupungissa, niin toimii aktiivisesti, tai sitten nuorisovaltuustot, mikä on ehkä vielä oma juttu. Ehkä nuorille voi löytyä maakuntatasolta jokin erityinen rooli, koska heillä ei ole äänioikeutta, että se ehkä sitä kautta, mutta kun mietin, millaisia esityksiä vanhusneuvostot ovat omallekin pöydälleni aikanaan tuoneet, niin monet niistä liittyvät esimerkiksi arjen esteettömyyteen tai siihen, että tietyt palvelut, jotka eivät ole välttämättä näitä sote-palveluita, niin saadaan sieltä läheltä ja tavallaan kaupunkisuunnitteluun ja tämän tyyppiseen. Ei ole vahvaa kantaa siihen, missä se pitäisi olla, mutta toivon, että valtio ja hallitus varmistaa, että meillä on Suomessa toimivat vanhusneuvostot. Mielellään Tämä oli kaikkialla. hyvä esimerkki, minkä Ope otti siitä. Kyllähän vanhusneuvosto voi tehdä aloitteen esimerkiksi kulttuuripalveluihin liittyen, ja se kulttuuri kuuluu kunnille jatkossa, että sekin puoltaisi sitä kunnassa säilyttämistä. Mutta mennään vaan eteenpäin. Tämä oli hyvä kysymys. Selvä. Eli onko se jatkokysymys vielä?
Joo. Ehkä parasta olisi luoda rakenne kunta, maakunta, että niin kun ei tarvitsisi valita, vaan että sitten muodostuisi esimerkiksi edustajat sinne maakunnan tasolle. Tätä ei ole mietitty vielä tämän pidemmällä ainakaan niin, että itse tietäisin, mutta itse kannan huolta siitä, että jos se menee vain maakunnan tasolle, niin sen jälkeen se on aika harvoja ja valittujen joukko, jotka enää toimii, ja se hyvä aktiiviporukka, joka kunnissa on, niin jää vähän niin kuin turhan taka-alalle siitä. Just, olen siis, eli Eläkeliiton kanta on, että sekä että. Joo, minusta se on hyvä ajatus. Ja voihan kunnallinen vanhusneuvosto varmaankin tehdä lausuntoja myös maakunnalle. Mutta tietenkin, jos meillä olisi vain maakuntatasolla, niin silloinhan se vähentäisi niiden aktiivisten ihmisten määrää ja todennäköisesti menettäisimme osaamista ja tietotaitoa juuri lähialueelta. No niin, hienoa, mutta sanommeko, että se sotesta ja siirrymme eteenpäin. Eli tosiaan niin kuin lupailin, niin nyt sitten seuraavaksi olisi tarkoitus puhua vähän maataloudesta. Eli tässähän on nyt sitten alkuvuoden aikana kovastikin puhuttu tästä suomalaisen ruoan alkutuotannon ahdingosta. Ja kuulisinkin mielelläni nyt sitten teidän näkemyksiänne siitä että niin miten ikään kuin suomalaiset maanviljelijät saadaan taas niin kuin omiksi herroikseen ja rouvikseen, että miten päästäisiin tästä niin kuin alkutuotannon ahdingosta siihen, että maataloudella voi vaurastua, sitä voi niin kuin hyvin tehty työ palkitaan ja se muuttuu vähän markkinaehtoisemmaksi. Onko tästä aloittaako OP tällä kertaa? Vaikea aihe. Koitin kuunnella tuossa, kun ympäristöministeri Tiilikainen piti avauspuhettaan ja kertoi viimeaikaisista toimenpiteistä, niin tuntuu, että ihan valtakunnallisesti niin moni asia on kysymysmerkki tässä, että riippuu siis ylikansallisista kysymyksistä, että kun me emme nyt Krimin miehitykselle kamalasti Suomessa mitään voi, mutta meidän on oltava osa Euroopan unionin Venäjä-politiikkaa esimerkiksi, mikä vaikuttaa suoraan vaikkapa meidän maitotalouteemme ja tätä kautta tuottaa isoja kysymyksiä, niin tietenkin siis suomeksi me tarvittaisiin EU-tasolla ratkaisuja, jotka eivät iskisi Suomeen näin kovasti, mutta aina kun poliitikko tämän sanoo, niin pitää aina sanoa heti perään se, että toisaalta me tarvitsemme myös yhteistä EU-tason Venäjä-politiikkaa, että tässä Suomen liikkumavara on kapea. Tekisi helppo vastaus varmaan aina kun puhutaan maataloudesta, niin on ylipäätään sysätä asioita Euroopan unionille, mutta mä oon hirveän skeptinen sen suhteen, että me saataisiin sääntelyn helpottamista, mikä edistäisi Suomea, niin EU-tasolla kovin nopeasti eteenpäin. Siellä on ihan muita ongelmia ja kysymyksiä tällä hetkellä ratkaistavana. Et ehkä sitten, jos me Suomessa voimme tehdä pieniä askeleita maatalousalan ihmisten elinkeinotoiminnan helpottamiseksi, tavallaan sen tyyppisiä askeleja, jotka liittyvät myös yritystoiminnan helpottamiseen yleisesti, raportointivelvollisuuksiin, palkkaamisen helpottamiseen ja ehkä pidemmässä juoksussa tietenkin, kun puhutaan pienenmuotoisemmasta tuotannosta ja sitä, että ollaan monialaisilla aloilla töissä, niin myöskin ihan siis kaikki lähtien perustulomallista kytkeytyy tähän. No, nopeita ja helppoja vastauksia ei ole. Ja niin paljon kuin asian eteen haluttaisiin tehdä ja on tehty, niin suurempia Suomea ja vaikkapa hallitusta suurempia voimia on niin kuin tässä asiassa taustalla aina sinne ulkopolitiikan niin kuin syvimpiin kysymyksiin asti, joihin OP viittasi. Jos yrittäisiin hakea sellaisia vastauksia, mitkä on niin kuin omissa käsissä. Se EU on niin kuin, mä oon miettinyt aika paljon viime viikkoina EUta, viimeistä 2 vuotta. Tämä Venäjä-pakotetilanne, niin kuin Krimi ja suhde Venäjään, sitä ennen niin kuin Kreikan kautta ja muiden maiden eurokriisi. Sitten viime syksyn pakolaiskriisi, joka jatkuu yhä edelleen, vaikka tänne ei tulijoita ole nyt ollut. Ja nyt viimemmäksi tämä niin kutsuttu Brexit, Britannian halu lähteä EUsta. Aika mutkaisia ja kivikkoisia polkuja EU kulkee. Ja sitten samanaikaisesti meillä olisi suuri kansallinen hätä saada tämä niin kuin EU-tukipolitiikka järkeistettyä ja byrokratiaa purettua aina sieltä EU-tasolta asti. Ja aika optimisti pitää olla, jos sanoisit, että se niin kuin kyllä varmaan ihan nopeasti ja lähiaikoina toteutuu. Siksi ne asiat, jotka on omissa käsissä. Sukupolvenvaihdosten helpottaminen niin, että ihmisillä on aidosti mahdollisuus jatkaa kotitilaansa.
Se on aika murheellinen se isännän katse, kun se sanoo, että ei meidän lapsista kukaan halua jäädä tänne jatkamaan. Ja mä ymmärrän sen. Se on kurja olla se satojen vuosien ketjun niin kuin viimeinen isäntä ja emäntä. Sukupolven vaihdokset ja toinen on asia, johon voidaan jokainen, mekin joilla ei omaa maatilaa ole, vaikuttaa, että me ostamme suomalaista ruokaa ja että me päättäjinä huolehdimme siitä, että julkiset hankinnat virallisten EU-hankintadirektiivien puitteissa on mahdollista toteuttaa niin kuin lähituottajia suosien. Ja lähituottaja tarkoittaa kaikkea Suomessa tuotettua. Näihin niin kuin vastaamalla ollaan jo aika paljon pidemmällä kuin nyt. Hyviä kommentteja lähituotannosta ja se tarkennus, että kun katsotaan Suomea tosiaan Euroopan tasolta, niin me olemme saarella ja jos mietitään vaikka tuotteiden hiilijalanjälkeä, mistä se syntyy, niin kuljetuksen osuus Suomen sisällä ei käytännössä tuota sitä hiilijalanjälkeä, että se on lähituotettua se Lapin hillakin, vaikka sen Tampereella söisi. Niin ja sitten kun sanotaan, että ei me voida asettaa kotimaista etusijalle, kun ollaan EU:ssa, mutta kyllä kilpailutuksen vaikkapa kouluruokailun toteuttamisesta voi järjestää niin, että painottaa vaikkapa tuota hiilijalanjälkeä, eli kuljetus niin kuin ympäristövaikutuksia, jolloin niin kuin lopputulema on se, että pisteytyksessä suositaan niitä, joiden kuljetusmatka on lyhyempi kuin vaikkapa Espanjasta tuotu. Oikeastaan voisin tässä välissä ottaakin kiinni tästä niin kuin suomalaisen ruoan suosimisesta kilpailutuksessa. Tuossa keväällä vihreiden puoluevaltuutettu Mikko Välttilä totesi blogissaan suurin piirtein näin, että syömme päivittäin Suomessa sellaista ruokaa, jota täällä ei olisi laillista tuottaa. Ja nyt sitten tuossa maatalousvälikysymyksen alla ministeri Tiilikainen, eli nyt aivan väärin ymmärtänyt, niin kertoi, että valtion hankintoihinhan tulee nyt sitten nämä samat kriteerit kuin mitä Suomessa tuotetulta ruoalta vaaditaan. Että tämähän on aivan loistava juttu, mutta tosiaan, että miten me saataisiin tämä sitten niin kuin kuntiin, tämä hyvä käytäntö myös jatkettua, että onko se sitten vaan poliittisesta tahdosta kiinni? No ehdottaisin tästä esimerkiksi joillekin merkittäville suomalaisille puolueille kuntavaaliteemaa kaikille tuleville kuntavaaliehdokkaille. Niin, kunnissa se arki tulee, useimmiten puhutaan sitten rahasta. Eli kun koetetaan tehdä kuntien kilpailutuksista kestävämpiä, niin silloin argumentiksi tulee sitten se, että no mistä rahat. Ja sitten kun kunnallisveroprosentit on monessa paikassa tapissa ja valtionosuuksia leikataan, niin sitten liikkumatila on aina kahdas. Mutta silti tästä huolimatta yleislinjan pitäisi olla se, että meidän pitäisi katsoa Suomen kokonaisetua sen verran, että kun me jo pelkästään huoltovarmuussyistä haluamme, että Suomessa on monipuolista maataloutta jatkossakin, niin sellaisessa tilanteessa kuntien pitäisi kantaa sitä vastuuta hankinnoissaan, koska kuluttajat yksinään, vaikka jokainen suomalainen ostaisi kotimaista ruokaa arkeensa, niin se ei itsessään riitä, me tarvitaan näitä instituutioita. Eikä me siitä ihan kauhean kauan ollut, kun sokerin osaltahan me oltiin niin kuin vaakalautatilanteessa, että jatkaako sokerin tuotanto Suomessa. Mä luulen, että tämä huoltovarmuus tulee meille nyt mieleen tämän meidän keväisen maanpuolustuskurssinkin myötä, että nyt on niin kuin helppo puhua kuluttajavalinnoista ja niin kuin kotimaisesta maataloudesta versus globaalista maataloudesta, mutta sitten jos menee rajat kiinni syystä tai toisesta, sitähän juuri on tapahtunut Venäjän suuntaan. Me olemme tehneet naapurin maalle pakotteet asioista, joita sinne ei enää tuoda. Se on niin kuin maailmanpolitiikan arkipäivää näinkin naapurissa, niin ei sitä kansallisestikaan sitä argumenttia kannata väheksyä, vaikka se juuri nyt hirmuiseksi onneksi tuntuu kauhean kaukaiselta. No niin, loistavaa. Haluatteko tässä vaiheessa kysyä maatalouteen liittyen jotain keskustelijoilta? Joo, no jos ei yleisökysymyksiä, niin otetaan vaikka loppuun pikkuisen sitten tulevaisuudesta ihan konkreettisesti. Ja kysyisin nyt sitten aluksi tuosta kaupungistumisesta. Kun ollaan puhuttu nyt sitten maaseudun elinvoimaisuudesta, niin miten te näette tämän kehityksen, että onko kaupungistuminen ristiriidassa maaseudun elinvoimaisuuden kanssa vai voivatko ne
hyötyä toisistaan? No kyllä se pitää tunnustaa ja tunnistaa se kaupungistumisen ilmiö. Se näkyy alenevina väkilukuina ja väestön ikääntymisenä maaseudulla. Se on sitä, että voiko harkita opiskelujen jälkeen palaamassa kotiseudulle. Onko siellä töitä? Tai niin kuin yksi nainen tuossa sanoi teltalla äsken, että hän käy Yläneellä töissä tai Yläneeltä töissä Turussa. Se on hänen valintansa. Ei hän sitä työmatkaa pidä pahana, koska hän saa muita asioita siitä, että voi niin kuin asua maaseudulla. Mutta valinta se on. Ja se ei ole ilmainen valinta, jos ajatellaan sitä bensakulua työpaikalle tai omakotitaloasumisen kustannuksia. Toisaalta jos vertaa asuntojen hinnoittelua täällä tai pääkaupunkiseudulla, niin se on kuin valovuosi tuossa välissä. Että siis se kaupungistuminen on totta. Ja ei voi sanoa, että tottahan maalla voi asua, jos haluaa. Ei voi asua, jos siellä ei ole töitä. Jos ei maatilalla ole elinkelpoisuutta ja se ala ei houkuta nuorta polvea, koska sen kannattamattomuus on niin heikko, tai jos me ei pystytä luomaan vaikkapa toimivia nettiyhteyksiä maaseudulle niin, että etätyön tekeminen, asiantuntijatyön tekeminen täältä ei ole mahdollista. Et ei se niin ole, että maaseutu pysyy niin kuin iloisena ja elävänä ilman, että sitä niin kuin jotenkin niin kuin poliittisesti siihen kiinnitettäisiin huomiota. Et se on valinta, se on arvovalinta, että maallakin voi asua. Ja näissä olosuhteissa kaupungistumisen ja työpaikkakehityksen myötä se ei ole itsestäänselvä vaihtoehto. Joo, kaupungistuminen tapahtuu ja sitä on tapahtunut jo pitkään ja se, että näin tapahtuu, niin katson, että kaupungistumista ei pidä aktiivisesti pyrkiä estämään, mutta toisaalta ei sitä myöskään tarvitse tietoisesti pyrkiä niin kuin runnomaan eteenpäin, että se ilmiö on olemassa ja meidän täytyy tosiaan se hyväksyä, niin kuin tuossa sanoitkin. Tarkoittaa myös sitä, että esimerkiksi pääkaupunkiseudulle ja suuriin kasvukeskuksiin, varmaan Turussakin voi kuvitella, että on vastaavaa, niin esimerkiksi asuntopula on aika kova, tarvitaan kohtuuhintaista vuokra-asumista, jota pitää rakentaa, jotta myöskin ihmiset pystyvät sitten kokeilemaan onneaan kaupungeissa. Esimerkiksi mun kotikaupunkini Tampere on Suomen suosituin työttömien nuorten aikuisten muuttokohde, ja se tuottaa tiettyjä haasteita sille koko kaupungille, että ne on sitten erilaisia ongelmia, mutta niitä on. Ja kun puhutaan maaseudusta, niin ennen kaikkea me lähdetään ehkä siitä, että totta kai ihmisellä on perustuslaillinenkin oikeus asua, missä hän haluaa, mutta kun palveluita sitten järjestetään tietyille alueille, niin on ehkä hyväksyttävää, että ihan jokaista palvelua ei joka paikkaan voida järjestää, niin kuin ei nytkään järjestetä. Eikä maalla ihmiset semmoista odotakaan. Ei, joo. Että musta ne odotukset on aika kohtuullisia, mitä maaseudun ihmisillä on siitä, että mitä oletetaan. Ei ne ole huutamassa erikoislääkärin vastaanottoon joka päivä niin kuin omaan terveysasemansa, ei sinne päinkään. Ja tässäkin on niin kuin maaseutuja ja maaseutuja. Oripää on 3 vartin päässä Turusta. Sitten kun mennään Itä-Suomeen, missä voi olla huonon tien takana yli 2 tunnin matka lähimpään niin kuin vähänkään kasvukeskukseksi kutsuttavaan alueeseen. Että tässä myöskin nämä maantieteelliset välimatkat vaikuttaa siihen palvelujen saatavuuteen. Et jotenkin niin kuin sitä toivoisi, ajatellen nyt vaikka, mä olen itse kiinnostunut myös perhepolitiikasta ja sitä kautta niin kuin väestön kehityksestä Suomessa. Kyllä mulla on murheellinen mieli siitä, että aika monella se turvaverkko asuu kaukana tämän väestön muuttamisen myötä niin, että isovanhemmat ja sukulaiset on toisella puolella Suomea, oma perhe ja kiireinen arki pääkaupunkiseudulla. Että jos me näissä pystyttäisiin tekemään niin kuin parempia ratkaisuja siitä, että missä kaikkialla olisi mahdollisuutta olla ja olisi sitä elinvoimaa, niin kyllä ihmisten arki vaikkapa pikkulapsiperheessä olisi aika toisenlaista, kun isovanhempia ei tarvitsisi niin kuin kauhean pitkän junamatkan takaa hälyttää avuksi. Ja vielä haja-asutusalueilla hyviä ratkaisuja ylläpitää elinvoimaa on tietenkin satsata rakentamista ja kaavoitusta kylien yhteyteen, että syntyy eläviä yhteisöjä, jonne voidaan järjestää niitä palveluita. Oripäässä näin tuntuu olevankin, kun katsoi. Ja toisaalta sitten pitää olla sellaisia palveluita, jotka on räätälöity niille alueille. Puhutaan terveysbusseista, puhutaan kutsujoukkoliikenteestä, monesta muusta. Jos puhutaan laajakaistoista, mitkä mahdollistaa edes vähän etätyötä monessa ammatissa, niin Suomessa tällä hetkellä ainoastaan suurten kaupunkien kantakaupungeissa on riittävät laajakaistaverkot nykyajan tarpeisiin. Et muualla siellä usein ollaan sitten vähän onnenvarassa, että mitä on tarjolla. Ja tässä meillä on vielä paljon tehtävää. Joo, eikä kysymys, niin kuin itsekin sanoin just, että vaan etätöistä. Tuossa on noin Valion lehmät tuohon seinään
kiinnitettynä. Ei niitä lypsetä tänä päivänä ilman kunnon nettiyhteyksiä. Niin ne robotit toimii, että se on niin kuin koko elinvoima edellytys, että se niin kuin laajakaista ja sitä kautta se globaali todellisuus on läsnä myös sitten harvaan asutulla alueella. Yes. Hienoa. Otammeko vielä yhden kysymyksen ja sitten nyt kysymys kuuluu, että kysynkö minä sen vai sieltä yleisöstä? No niin, ehdottomasti yleisöstä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä yleisö, mä olen Mirjam Karila Raisiosta, kaupunginpäättäjiä. Ensimmäinen asia liittyy tähän maaseudun ja kaikinpuolisesti Suomen kehittämiseen, mitä mun mielestä pitäisi korostaa. Millä tavalla suomalaiset saadaan matkustamaan Suomessa? Se on valtava määrä rahaa, mikä viiää muualle. Olen itse Lapista kotoisin, eli rovaniemeläinen, ja tietenkin siellä käyn suurin piirtein joka kuukausi. Tämän kesän alussa kuljin Pohjois-Karjalasta Etelä-Karjalaan. Ja valtavan ihania, upeita nuoria maaseutualan yrittäjiä on esimerkiksi Alakolilla, Yläkolilla. Heillä on siellä toiminimiä, ravintoloita ja niin edelleen. Ja kun kuuntelin näiden nuorten yrittäjien mielipiteitä siitä, miten vaikeaa on saada suomalaiset niin tutustumaan edes heidän uusiin palveluihin. Uutta, nuorenlaista, raikasta, semmoista opastustoimintaa. Ja, et sinne vaan eräretkelle ja matkailemaan. He tekevät ohjelmaa yhtä lailla tämmöisen yli 60 mukaan kuin 2-30 nuorten perheiden mukaan. Eli suomalaiset matkustamaan Suomessa. Siihen vaikka jotain tukia, että ne matkat tulisi halvemmiksi, se oli asia yksi, mutta sitten teille ihan kysymyksenä. Nyt jatkuvasti tulee tietysti maakuntauudistus esille, niin kuin kuuluukin, mutta jopa muutamat poliitikot ovat nostaneet esille asian, että mistä sitten päättäjät päättävät. No me, jotka ollaan jättämässä näitä hommia nuoremmille, niin kyllä tiedetään, että ei tässä päättäminen tässä Suomessa mihinkään häviä. Tarvitaan oikeanlaisia ihmisiä ja myöskin uudenlaisia ihmisiä sitä päätöstä tekemään. Mutta millä ihme ilveellä me saadaan niitä ehdokkaita, jos meillä omissakin toimijoissa ja vähän joka puolessa löytyy ihmisiä, jotka noihin lehtiin ja kaikkialle sanovat, että eihän tässä ole enää kohta mitään paljon päätettävää. Eihän se näin ole, vaan se tarvitaan vielä enemmän niitä osaajia. Mutta sanokaa tästä jotakin. Kiitos. Joo, kotimaan matkailusta ensin. Tietenkin oppositiosta olisi helppo nyt huutaa, että palveluja alvit alas, niin saadaan hintoja alemmas, että ihmiset pääsee majoittumaan ja syömään ja juomaan ja matkustamaan, mutta siihen ei taida valtiolla olla nyt rahaa. Että kyllä mä lähtisin enemmän siitä, että esimerkiksi kunnathan tekee paljon jo nyt markkinointialueella. Se on just sitä elinvoima-ajattelua ja sitä pitäisi vaan kannustaa nykyistä enemmän. Mutta mitään simppeliä ratkaisua siihen ei ole. Se vaatii myös ihmisiltä tiettyä ajattelutapamuutosta. Ja onhan se ajattelutapamuutos ehkä vaikeaa, että mä voin samalla hinnalla mennä viikonlopuksi Poriin tai Berliiniin. Että kyllä se pikkusen vaatii meiltä jokaiselta erilaista suhtautumista. Kyllä mun mielestä kuntiin jää päätöksentekoa. Jos siis sote-uudistus etenee sillä tavalla, kuten nyt olette hallituksessa kaavaillut, niin sinne jää siinä määrin, että tekemistä kyllä piisaa, mutta se kysymys siitä, että miten saadaan ylipäätään uutta päättäjäsukupolvea kiinnostumaan näistä asioista, niin se on kaikkien puolueiden yhteinen ja varmaan se on sellainen, missä meidän kaikkien pitää katsoa peiliin ja myöskin pyrkiä houkuttelemaan ihmisiä niin kuin matalan kynnyksen kautta mukaan toimintaan. Joo, kuntavaalit on vajaa vuoden päästä ja sitten tulee vielä ne uudet vaalit, maakuntavaalit, että kyllä kysymys oli sillä lailla aika hyvillä lähteillä. Aika moni pitkään mukana ollut sanoi, että haluaisi niin kuin hellittää, jos tietäisi, että on niin kuin uusia tulijoita. Ja mikä se on sitten, se on niin kuin jotenkin pitää hakea aika sieltä ylevän kautta, että se on niin kuin demokratia. Että sitten mikä on se vaihtoehto, että sitä tuskin kukaan meistä haluaa. Ja siitä on niin kuin historia tuntee huonoja esimerkkejä. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että itsekin kuntapolitiikassa mukana olleena, niin ei siinä niin kuin joka ilta ole semmoinen olo, kun niissä kokouksissa istuu, että kylläpä on hienoa ja kylläpä on mukavaa. Että kyllä se niin kuin aika raskastakin on se paperin pyörittäminen ja loputtoman puheen tulva. Että siinä pitää itsestäkin niin kuin kaivaa se, että mikä tässä on se homman juju. Että kyllä se on niin kuin se, että äänellään on voinut vaikuttaa ja äänestää sinne semmoisen ihmisen, jonka ajatukset jakaa. Ja jotakin siitä niin kuin syvästä ajatuksesta, ihmisten asialla olemisesta pitäisi siinä kirkastaa. Että miksi niin kuin
miksi käyttää aikaa yhteisten asioiden hoitoon. Se on vastuunkantoa, se on demokratiaa. Mä huomaan, että mun ajatukset menee aika yleväksi siitä, että miksi. No sitten se kotimaan matkailu. Mä mietin, oli tosi hyvä, kun puhuit niinku suomalaisten matkailusta Suomessa, kun aika monesti tässä turismissa ja matkailuedistämisessä mietitään, miten saataisiin tänne väkeä muualta. Sekin on tärkeää ja sieltä tulee paljon rahaa ja paljon väkeä liikkeelle, mutta kysymys on myös tästä oman maan sisäisistä rattaista, miten ne pyörii. Ja itse lupaa ainakin sitä toteuttaa ja meinataan Suomea reissata kyllä tämän kesän aikana. Ehkä nämä kesätapahtumat on semmoisia, joiden perässä ihmiset liikkuu. Joku sanoi äsken menevänsä asuntomessuille, joku tangomarkkinoille, joku oli Kotkasta asti tullut tuohon keskustan teltalle. Että näiden perässä ne ihmiset liikkuu, kun hyvin markkinoidaan ja hyvin näitä mutta se, että perustaappa uusi tapahtuma. Ei ne Okran ensimmäiset perustajat vuosikymmeniä sitten uskonut, että on jonain päivänä tapahtuma, missä on 500 näyttelijäasetteja, että jonkin verran uskoa matkan varrella vaatinut tekijöiltä. Näinpä, no tähän onkin loistava päättää tämä keskustelu. Annetaan tästä mahtavasta ja eläväisestä debatista uploadit näille keskustelijoille. Kiitos kutsusta. Kiitos. Ja hyvää Okraa kaikille. Hyvää kesää. Kiitoksia. Kiitoksia.